This is what the Lord says. Tämä on mitä Herra sanoo. 35 years. 35 vuotta. 32 of them, 32 niistä. people have been saying Russia will invade Finland. 32 vuotta ihmiset on puhunut, että Venäjä tulee vallottaa niin kuin Suomen. They have been wrong since 1990. Nämä ihmiset on ollut väärässä ihan 1990 Where do those vuodesta prophecies asti. come from? Mistä tällaiset niin kuin profetiat on sitten tullut? Immature people Ihmisiltä, jotka ei ole niin kuin prophesying out of their souls. joka profetoi niin kuin sielustaan sielullisia asioita. The Lord says Herra sanoo, Hamas could never have penetrated the border of Israel Herra sanoo, että Hamas ei olisi ikinä päässyt niin kuin Israelin rajan läpi, except that my people are in rebellion to me. vaan sen takia, että minun kansani ovat kapinassa minua vastaan. For it is written that I myself will guard the borders of Israel if my people will obey me. Koska kirjoitettu on, että minä itse varjelen Israelin rajoja, jos minun kansani on kuulijainen minulle. For the first time in a long time, Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Finland is at risk, says the Lord. Suomi on niin kuin riskialueella, sanoo Herra, niin kuin tosissaan, For real. oikeasti If vakavissaan. the rebellion continues, Jos tämä kapina jatkuu, Russia will take back some land from Finland that they think belongs to them. Venäjä vie jotain maata Suomelta, mikä ne uskoo, että kuuluu oikeasti heille. But if you Mutta jos te will obey me, olette kuuliaisi minulle, tottelette, even just in this one city, vaikka vaan tässä yhdessä and kaupungissa, love one another, ja rakastatte and give the toisianne, gospel to those who don't know me, ja kerrotte evankeliumin niille, jotka eivät tunne minua, and see people set free ja näette, kun ihmiset vapautuu, from demons and healed from sicknesses. vapautuvat demoneista ja parantuvat If only sairauksistaan, one city in all of Finland jos vaan yksi kaupunki koko is Suomessa truly turning and repenting, oikeasti kääntyy ja tekee parannusta, it will be enough, says the Lord, to hold Russia back. se on ihan tarpeeksi, sanoo Herra, pitää niin kuin Venäjän loitolla. Someone has to accept the responsibility, says the Lord. Jonkun täytyy ottaa vastuu, sanoo Herra. I want to raise up prophet voices in this nation that will speak on my behalf to the whole country. Minä tahdon nostaa tällaisia profetaalisia ääniä tästä maasta, jotka puhuu minun puolestani koko maalle. That's what I want. Se on mitä mä haluan. And I want you to serve me with all your heart. Ja mä haluan, että sinä palvelet minua koko It sydämessä. is not decided Ei ole päätetty, what will happen with Russia. mitä tapahtuu Venäjän It kanssa. is up to Finland. Se riippuu Suomesta. It is up to you. Se riippuu It is teistä. up to my people who call themselves by my name. Se riippuu niistä kansasta, joka kutsuu minua niin kuin If you will nimeltä. be obedient, Jos te olette tottelevaisia. if you will begin to proclaim me the way you should, Jos te alatte julistaa mua sillä tavalla, kun teidän tulisi. and live as saints, Ja elätte kuin it pyhät. will be impossible for Putin to take anything from Finland. On täysin mahdoton, että Putin voisi niin kuin teiltä mitään viedä. But if you don't, Mutta jos te ette, everything's possible. kaikki on mahdollista. Yeah, thank you.